Kokeillaan sellaista, että mitä jos Pinja lukee ajatuksia. Okei. Aha, okei. Kuka sanoo SJ, että haluaa valita? Minä. Tuutko sä tähän? Tehdään silleen, että kukaan muu ei näe sitä. Okei. Niin, jos Ei, mut hei, mä haluan nähdä minkä mä otin. Mä näytän sen sulle. Noniin, kurkka. Joo, muistan. Okei, kysymys. Mitä sä luulet, oliko se kortti punainen vai musta? Punainen? Oliko se punainen? Oli. Oli. Eli meillä jää Hertta ja Ruutu. Joo. Mitä sä luulet, kumpi se oli? Ruutu? Oliko? Oli. Okei. Eli sit se voi olla kuvakortti tai sit se voi olla numerokortti. Joo. Niin kumpi sä luulet, että se oli? Numerokortti. Oliko? Oli. Eli oliko se ruutu? Joo. Okei, ruutu. Ja nyt, mikä? Ruutu, mikä? Sano kovaan ääneen. Minä. Joo, ja jos se on oikein, niin sä rupeat kirkumaan. Okei. 6. Haista 5.